Japan Lagen sen sijaan tulee viimeiseen ruutuun. Hän pääsi parikolta tämän elementtyrikoksen perään. Punaiset valot syttyvät, tämän tien sammutaan ja liikkeelle lähdetään. Menu saa huonon startin. Sveitsiläinen jää tyystin paikalleen. BMWstä 2 tulee ohitse Engstler. Ja se taitaa olla Monteiro, joka on toinen, joka sieltä ohitse tulee. Haffin ympärillä on kontaktia, 2 kipeämätä Briot ja kukas siellä, onko Engstler sitten, joka joutuu jäämään sivuun. Ja seuraava mies menee jo nurin. Nyt rupeaa sitten rytisemään toden teolla. Engstler, Menu on nyt toisena. Porterolta puuttuu puoli puskuria. Farfus, Haff, Forman, Briot, Tarquini. Tarquinikin on jo 8. Ivan Müller, Richard Rydel 10. Tuleeko sitten turva-auto radalle? Vai saadaanko homma vielä ruokittua kuntoon? Ai, siellä lähtee nyt. Oliko sitten Wortmanin auto tumpusta? Ilmeisemmin. Kyllä siellä on nyt takaripussus pettänyt täysin Wortmanin Leonista. Romuahan tulee enemmän kuin Marokossa ja Paun ensimmäisessä startissa yhteensä. Andy Briot takapuskuri roikkuu BMWstä. Tällä kertaa näyttäisi, että se ei miestä haittaa. Täällä on sitten Jörg Müllerin auto on tuusan nuuskana. Mülleristä ei kilpailuun mukaan enää ole. Ja nyt ajetaan turva-autoa päin. En ole tällaistäkään koskaan nähnyt. Engstler ajaa sitten Wortmanin ongelmia. Hänellä pettää auton takaripustus. Ja Portero ja Hernandez töppäävät tässä keskenänsä. Mutta tuo turva-auto aivan käsittämätön turva-auton tulo radalle. Käsittämätön. Franz Engstlerin nokan eteen. Ja kärkiauto joutuu keskeyttämään, kun turva-auto tulee tielle. Ja. Toivottavasti Chevrolet on tuonut myös toisen safety carin mukaan. En muista nähneeni kyllä mitään vastaavaa. Tämä on aivan absurdi tapahtuma. Tässä kuvaa Alain Menun autosta. Ja tämä on myös rata, kun puhutaan tämän Paun tyyppisistä radoista, katurata kilpailuista. Nämä varikolta tulot, oikeastaan pimeät kulmat yleensä nimitettynä, ovat katuradoilla kyllä pahoja. Ja tässä kohtaa safety car -kuljettajan informointi menee kyllä niin reisille kuin voi vain reisille mennä. Franz Engstlerillä ei mitään mahdollisuutta ole omaa autoa pysäyttää muuta kuin ajaa päin safety caria. Ja siellä sitten Franz Engstler, hän on kyllä kunnossa, mutta katso, jos tuosta otsasta voisi jotain kasvaa, niin tiedätte kyllä mikä siitä tulisi esille. Tämä on totaalinen suolaus. No nyt Engstler sitten löytää jo hiukan hymyä suupielinsä. Enpä muista nähneeni tämän sorttista. Turva-auto nostetaan radalta pois. Andy Briot takapuskuri revitään irti. Mitä ilmeisemmin aivan tuota pikaa päästään sitten kyllä myös jatkamaankin. Kun Engstlerin auto saadaan sivuun ja turva-auto saadaan sivuun.
Nyt sitten safety car heiluu kyllä myös vaarallisen näköisesti näiden liinojen varassa. Jörg Müllerin autoa ruuvaillaan täällä sitten kuntoon. Oliko Jörg Müller itse sitten katsomassa BMW:nsä kuntoa? Engstlerin autolla nyt ei voida enää tehdä mitään muuta kuin nostaa se lavetille ja viedä sivuun. Missä menu nyt on tästä kuvasta? Punainen lippu on siis pysäyttänyt tämän paun toisen startin. Kauden 8 startti pitää 2 ensimmäisen kierroksen aikana kyllä melkoista romurallia. Jörg Müller jää tässä Andy Brioon puristukseen. Eikä siinä ole oikein kahta sanaa sitten. Saadaan turva-auto sitten sivuun ja tämä pitkä tauko turva-auton ja Franz Engstlerin kolarin jälkeen. Punaisella lipulla kesken liputettu kilpailu pääsee jatkumaan. Turva-auto menee edestä pois. Alain Menu pudottelee tätä porukkaa nyt kohti maaliviivaa ja tämän jälkeen lähdetään liikkeelle. Kierros numero 4 tulee täyteen. Ja liikkeelle lähdetään. Vihreät liput heiluvat Chevroletin johtaessa porukkaa. Matkaa taitetaan ja toivottavasti tällä kertaa ei rytise aivan samalla tavalla. Uskomatonta kyllä Jörg Müller, joka teloi autonsa vasemman etukärjessä. Farfus, Huff ja Brio tulevat. Coronel on siellä leikissä mukana. Huff pilautteli valojaan jo Coronelille, että olisitko ystävällinen, tekisit tilaa. Ja näin Tom Coronel sitten tilaa myös tekee. Viimeinen kierros on käynnissä. Chevrolet on tällä hetkellä saamassa ensimmäisen startin voiton kukkuraksi. Punainen lippu heiluu tuolla. Mitäs nyt on tapahtunut? Kerrolla Riinikko ja totta kai nämä herrat sitten kolaroivat viimeisellä kierroksella ja jälleen kisa keskeytetään. Erik Keir ja tämä kalastajahattu päässä oleva lipun heiluttaja tyydenoloisesti heiluttaa kilpailun kesken. Tämä tarkoittaa sitä, että Alain Menu voittaa tämän kilpailun. Augusta Farfus on 2. Ja Rob Huff tulee 3. Andy Brio on 4. Alexa Nardi 5. Ja kyllä vain Wiesel Leonit pääsevät pisteille. Tarkini on 6. Ivan Müller 7. Itse Kerolla Riini, he ovat tulosissaan tällä hetkellä 8 ja 9 saavat sitten pitää paikkansa mitä ilmeisemmin. Mutta Chevrolet juhlii tuplavoittoa. Ranskan pausta tämä Sekasorron ja kolareiden täyttämä Pau kakkostartti ollaan näin saatu valmiiksi. Joten näihin Erik Neven juhlallisiin kuviin me voimme alkaa päättämään lähetystä. Erik Kerol nousee Seatistaan pois kovan taistelun jälkeen. Mutta täältä tulee sitten startin 3. Robbie Huff, Andy Brio perässään. Näiden miesten kuviin. Kiitos seurasta ja palataan jälleen asiaan, kun Valensiassa kuun lopulla ajetaan.